Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Nyt periaatteessa voisi jo Rojas lähteä laittamaan polvea maahan, mutta tietysti tämän kaltaisessa Botnia Bowlissa he haluavat tehdä touchdownia, niin hän sieltä tehdään. Ja lopulta pallo vie maalealueelle Justin Williams ja kasvattaa eron nyt 18 pisteeseen 25-7. Tota ei voi kuin rakastaa tota mörkömuodostelmaa, mikä Martti Kaski tulee tähän hyökkäyksen linjaan. Nelipisteistä tanssista, siis molemmat kädet maassa lähdetään suoraan ryntäämään vaan eteenpäin. Mitä hienostelua, se on brutaalia, se on kaunista. Näin se menee, siinä on paljon fysiikkaa, jotka siihen tulee. Kyllä siinä nyt menee sitten, huomaatko muuten kuka tulee tuota pitkää aloitussyöttöä laittamaan. Se on tämä esiin nostettu erikoisjoukkue pelaaja Juuso Saikko. Fisher holdaa ja Korkeamäki vasurillaan potkaisee. Sieltä lähtee matalaksi, se jää jälleen kerran, joten tässä on nyt yksi lisäpiste onnistunut. Yksi kenttäpotkumaali ja kolme lisäpistettä epäonnistunut, joten sieltä jäi vielä Rojasin osalta ottamatta, mutta ehkä se isossa kuvassa heitä nyt maailman eniten häiritse. Ja siinä Martti Kaas teki justiin sitä työtä, minkä takia hänet on laitettu sinne hyökkäyksen linjaan. Raivasi sen aukon siihen, että Justin Williamsilla oli helpohkon näköinen työ. Kyllä, tässä maaliin. Vielä sitten nähdään tämä sitten Saarimaa, joka pääsee blokkaamaan. Kyllä, tuon. Tosi korkealle kyllä kaveri hyppää tossa. Näin, sieltä nousevat kädet ja matala on kyllä.